Hei, sää on jonkin verran lämpenemässä nyt viikonloppuna, mutta pilvisyys on runsasta ja sateitakin paikka paikoin saadaan. Torstaiset sateet siirtyvät melko nopeasti kohti Kaakkoa ja Venäjälle. Perjantai vastaisena yönä paikoin on hallaa ja perjantaina päivällä lämpötila kohoaa. Etelässä päästään 15 asteen tuntumaan vähän sen yläpuolellekin. Idässä ja pohjoisessa ollaan noin 10 asteessa. Ja seuraava yökin on mahdollinen hallayö. Lauantaina päivällä laajalti pilvisyys on melko runsasta. Aurinkoisinta on aivan länsirannikon tuntumassa, jossa lämpötilakin kohoaa 15 asteen yläpuolelle. Ja sitten sunnuntaina edelleenkin melko runsasta pilvisyyttä, jokunen sadekin tulee Pohjois-Suomessa, muuten on enimmäkseen poutaista, ja aurinkoa näkyy varmimmin juuri lounassa ja lännessä, jossa lämpötila kohoaa jo 20 asteeseen. Ja lämpötila jatkaa kohoamistaan siten, että maanantaina ja tiistaina saatetaan päästä lähelle hellelukemia lähinnä Länsi-Suomessa. Ja sää on epävakaista. Tiistaina varsinkin sateita tulee yleisesti. Ensi viikolla siis lämpötila on jonkin verran lämpimämpi kuin tällä viikolla. Ja tämänhetkisen ennusteen mukaan juhannukseksi on tulossa tavanomaista lämpimämpää. Mutta tätä ennustetta tarkennetaan mitä lähemmäksi juhannus saapuu.